Ekotunnari avaruudessa. Tidi! Miksi kutsuit meidät tänne? Voitteko tutkia Marsia? No tietty. Ottakaa avaruuspukunne. Tidi! Valmista tuli. Hyvä, ja teidän avaruusaluksenne on tuo. Tidi! Ja hetken päästä. Ja lähtölaskenta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lähtö! Tunnin tai jopa muutaman päästä. No, nyt lähet. Toija! Okei. Oh!